Tervehdys kaikille kansalaisen, minä olen Zäy Em ja täällä on Jargon ja Vellu. Me rakastetaan toisiamme täällä. Kyllä me nyt otetaan. Eli tässä on se, että miten, minkä kokoisen tiimin sä haluat ottaa. The goal. Joo, täällä sanoo, että koko me muuttaa noita hahmojen tasoja, eli 3 normivoimasta, 2 supervoimakasta tai 1 supervoimakas. Mä otan yhden, koska mä oon niin pro. Mitä se sään? Mikä suhu? Iski. Joo, noin on noita assisteja, mitä voisit tehdä, kun painaa tikkua, niin sit se niinku tekee assist. Kenen tikkua? Sun. Sun? Oh my gosh. Oh shit. Ja jotain, niin se heittää. Lataushuut. Aha, se otti tän vikaan kentän. Totta vitussu. Hei, oot saa Jarkoni toi huomaa. Jarkoni on tuo pieni. Mä oon tää pieni Jarkoni. Tuumpa! Sinähän sen sanoit! Tää kyllä epäreilu on Jarkin 3 noita hahmoja. No itse asiassa se just tää, että mulla on vaan yksi supervoimakas hahmo ja... Supervoimakas äijä. 3 tommoista pientä paskaa. Nehän täytyy sanoa, että Jarkin häviää. Vaikea, kun mä en tiedä snappäitä. Ei! En mäkään ikin tiedä, missä pelät snappäin. Mä hakkaan kaikki. What? No. What? Leijon. No niin! Kuule, kuule, nyt! Nyt tuli! Ärkäni, nyt se mitä? Hei, mitä täällä on 0 OP:ssä? Sä oot vähän kusees. Noin! Vaikka sun huotoja sattuu olemaankin, niin... Itse asiassa ei. Älä nyt! Ai vittu! Oi jumma! Tiukille menee! You lose! Dong! Kukaan ei voita tuubaa. Zange characters. Koska nyt mäkin voisin ottaa 3v3, niin kaikilla on kiva. Otetaan... Big Bandi... assistina... Onks toi maailmilla Big Bandi? Ei, mä otin randomilla. Mutta mitä, minkäköhän komennon mä tälle nyt laitan? On mun Big Bandi. Big Band. Rasnokullus. Sit otetaan... Liia. Piikokki ja otetaan sillä vaikka tota... Tuo. Ja sit otetaan... Oh, salahahmo! Miss Form. Voitko monta kertaa vai 3 Big Bandia? Ei voi vissi ottaa samaa 3 kertaa. Vittu ois lemppu, että 3 Big Bandillä mitä... Moi! Joo. Viduttaaks? Mitä niitä on, mitkä muuta tuli? No, bändi oli yksi, ja sitten oli joo. Nyt lähtee jamit. Nyt lähtee jamit. Haluatko sä, että mä soitan sua vähän, Jarkko? Kato, niin. Mä soitan sua. Se oli vaan. Niin, solo! Ei, miksi mä otet pois tästä? Mä kenään lutkat välillä. Joo, siis kato, kun ne on niinku assisteja. Ah, tulee se vaan randomilla. Siis voi painaa makroja niitä. Ja nekin kuolee, jos voi kuolla. Joo, ne voi ottaa lämäke. That's nice thing. Sä imeydy pussiin. Do the pussy. No, mentele sinun kanssa. Arvaa mitä? Big bandi kuolee. Täällä on mut samat hahmot. Joo. Onks meillä kolmannessa? Ei oo, mulla on Miss Fortune. Miss Fortune, se on sitä lolita. League of Lesbians. Tuntuu aika hiljaa, kun te pelaa. Mä kun te keskittyis. Joo, vähän liian. NOOOOOO!
Ote, se on otespessu. Oija itemi suoraan päähän. Ootko tämä Miss Fortune vai mikä on Miss Fortune? Toi oli Filia. Ai tuo. No jos tois Miss Fortune. Mä tajan vaihtaa. Oho tuupa! Tuupa! Mikä tää hitboxi on saatana? It's big. No. Tuo on pituisen hitbox. No koska mä oon Big Bang saatana. Ai saatana. Ei oo se. Suuri. No. Kultainen. Au, mitä? Tää on muuten kuulosti ihan vituisin nuuskamuistus. Ei mä haluun vaihtaa. Vaihda minut! No. No. Tätkö mitä? Nyt! Nyt tulee munaa. Nyt tulee munaa. Kato nyt. Metallista kyrpää. Voi blokkaa. Sä blokkasit se. Ilmassakin voi blokkeja, kuten huomasit. Vittu ei pysty. Lähtikö? So long, suckers. See you later, Space Cowboys. Jospa mäkin otan kaikki randomia pääsen no, ehkä mä en näytä miten tätä pelaa tuolla. Okei! Missä oli se mun paras seisa, kun mulla oli viimeisenä? Se oli tää. Eihän sitä mä haluaisin. Oliks? Mikä se oli sit? Oliks tää? Eihän sitä mä haluaisin. Eikö se oli mun mielestä se... Oliks tää? Tally ho! Mä sain melkein samaan tiimin kuin äsken. Mulla on vaan vaihtu tuo Miss Fortune Cerebella. Kusipää pelaa aina. Joku pelaa Dotaa! Päädät video games. Hyvä nimi. Hieno nimi. Mut ei kuitenkaan yhtä hieno kuin no, musta. No tää oli ihan sirkeä. Mä oon ollut imeä munaa viimeisen vuoden. Tai mikä tää on? Painwheel. Sen nimi on Painwheel. Ding dong. Toi on hauska toi ote juttu. Tiesitkö, että sillä voi lentää? Siis ilmassa painat, teet ton takaperi hadokkeni ja potku muistaakseni. Takaperi hadokkeni. Siis niinku et pyörätä taaksepäin, vai oliko se eteenpäin? Ilmassa. Joku se oli, joo. Mitä täällä niinku tapahtuu? Mä en tiedä, täällä ihan vitusti tapahtuu kaikki. Missä se sun? Eiköhän sä vaan ajat? Mä mietin, joo. Tää on kyllä tää moottori saa murhaan. Saatana skriipin näkemiin. Fuck, tosta lähetään. Ai mä heitin sit, okei. Se kuoli. Mä tykkäsin. Oi mä tain tän! Oh! Vittu, oi saa. Vittu mä en muista miten tällä tehtiin otteet. Ai no, mitä vittu! Voi tehdä tommosen spessu, että voi tönästä toisen pois. Vittu mä oon, kaikki on low level. Isolta. Oota, nyt kohta tulee kyllä haters gonna hate. Haters gonna hate! Heitä. Toi on tommonen haters gonna hate. Playboy pukku tuolla. No melkein joo. Tää ois nyt... No niin, nyt lähtee. No niin. Meitsi pelaa, miten tää pelaa? Valitte tiimin koko, otatko... Randomil vaan. No nyt mä olen, vittu, mikä... Painan X-ää, niin se sitten valitsee. Et sä? Sä otit yhden! Ha, pituus on. Mitä mä menen back? Painaa tota... Tuolta, tosta. Back? Joo. No niin, nyt päästä valitsee uudestaan. No niin. 13 lähtee. Sulla on hyvä tissi. No joo. Sulla on hyvä tissi. Veikka valitsee haamut. Tissit. Tuo on hyvä. Tissit. Sulla on hyvä tissi. En mä halua sun saa mies. Oi, en siinä. Tissi! Vähän epämuodostuneet, mutta kelpoa! Ei se väliin, jos toinenkin on iso, niin se on hyvä. No joo, okei. Okay. Jos toinen on iso tissi, niin se käy okei. Okay. Niin. Mitä vittää? Mitä vittu on täällä tapaa? Oota, kunhan mä nää nappulat tästä tapaa. Oo, tossa on hyppii noin ja hyppii. Mitä jokin sää oli? Kumpas mä näytkö muuten olla? Sä oot toi sateenvahjoajoukko. Miks sulla on natsi tuolla äsken? Siis toi on... Jo... Jump, jump, jump! Vittu. Taas toi tuli. Niin, siis mulla on toi joku ihme armeijamma. Joo, siis sun spessut on semmoset, että ne on niinku niinku kuhtuu armeijaa jotkut. Ai vittu. Tota... Mikähän mulla niinku oli tuo nappu? Katon se vihaa sua, se ei tonne vakavaa. Onks mulla jotain muitakin nappuja niinku X? No onhan sulla kaikki niinku periaatteessa. Oho. Mun pää hävis. Come back. Mä voin kiusata sitä.
Sato tämän kerran sulla, sä et kutsu sitä takaisin. Miten mä kutsun sen takaisin? Teet niinku pyöräytysliikkeen ja... Ai vittu. Ai se osu. Pyöräytysliikkeen. Hakee sun päästä kas. Ai mitä vittu. Ota sun päästä. Tuu takaisin vittu. Pää. Miten mä saan sen takaisin? Pyöräytysliikkeen mitä? Sitä ei kiinnostaa yhtään. Ota. No niin. Ota. Kohta se löytyy. Mä en muista miten tätä käytetään tätä vitus kuinkilia, tää on vissi... Nyt löytyy. Mitä mä saan sen päähän? Nyt tiesin. Teet sen semmosen niinku pyöräytysliikkeen ja painat mitä tahansa X tai Y:tä, muistaakseni. Taaksepäin vissi. 5 minuuttia taaksepäin. Myöhemmin. Aika kuluu pojat. Ai vittu! Haltti mä osun. Heppinä! Älä pakkiumaan päätä. Saatana mun pää on homo. Mä nyt siihen esiin. No se kuoli. Mikä vittu mä? Ai tää ei ollutkaan mikään kaunis mä en. Dragon Punch! Mut niin siis, joo. Ei, kato se muuttuu aina. Se pystyy muuttumaan. Kato nyt. Ai kato, sit tuli. Kato, sit pystyy muuttumaan. No, mitä voin tehdä tuolle vitun runkkarihomolle? Mä tiiä. No kuolee. Naama on siitä. No, otahan siinä. Tue tää. Saatana. Matchamp. Playboy. Matchamp. Miss Matchamp. Matchampin miesversio. Dragon Punch! Tuo on niinku miesversio Matchokin. Se on Matchokin Matchapilla. Eiku on tuolle nelikin neljäkättä on tuo Matchap. No siis toi hattu on niinku kaksi. Mä oon hahmot, jotka on hyviä. Mä oon ihan paskat hahmot. Oikeesti mä oisin voittanut tää helposti. Totta kai. Ainahan sinä. Run... Oho, ei mene sinne randomilla. Oho, be headed. Custom action. Tally-ho. Ei tonne mä osaan puolella. Let's on it. Pop, ei. Jee, se on. Joo, sä vielä niinku... Random. Sä voit määrittää custom actioni. Random! Napalm shot. Napalmi on hyvä. Joo. Suomalaiset käytti sitä sodassa. Suomi on hyvä napalmin käyttö. Niin on. Kun hän käyttää omiin niin hirveästi. No kaksi hautaa tuolla vaan yhtäkkiä. Hetkinen. Kumpis mä en näistä? Mä otan vasemman puolella. Joo. No ja hauat menee keskenään samaan aikaan. Hei, mulla on kitara sanoo. Toi oli spessu. Aivan, mitä spessua käy? No siis tehdään semmonen niinku neljäsosa neliö liiketikulla ja sitten kaksi punchia, kaksi lyöntiä kaksi, tai kaksi potkunoppia yhtä aikaa. Oh! Sä et muuten sitä mulle lähelle jätä. Et muuten jätä! Koska se räjähtää. Ah. Oliko se mun joku spessu tyyli? Joo. Ah, nyt mä olisin ton pyöräytysnappula. Hei, mikä vittu tuo oli mun pää. Saatana huono. No, taas tää mun edelliseen epäonnistunut huono. Piu! Piu! Ja kovaa! No, miksi sä pitänyt mä sun tappaa jollekin? No, otan sen. Mä kutsun sut tänne. Hei, tuuks sä pilettää munkaan? Tuu pilettää munkaan. Ai, sä oot tuo. Niin kato, mä oon eri ihan kuin mä ruuun. No sä oot tää sama kuin minä, mutta... Aivan, onks meidän molemmilta sama liikki? Joo. Onks mä nyt kumpi mä ennen? Violetti. Violetti, joka saa turpaa? Jep. Ei just sen. Ahaa, mä olet mulla toi. Näytti hyvältä nyt tää mun liikki. Aa, kato. Tuu tänne. Nami, nami. Mistä sitä hyppää? Vituttaako? Nami, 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 nami. Aa, kun vittu osaisi katsoa pulota, niin helpottais helvetisti. It's bad enough. Trrrrrr, saatana. Ei. Vittu. La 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 la. Ai vittu. Nyt. Vittu. Imä syytä. Helvetti tuo huono tuli taas kentällä. No mitä vittu. Ahahaa, suoraan siihen. Hentai stressaa, saatana. Saatana hentai porno. Se pää on tästä. Vittu mä vähän. Tapas se pää, tapas se pää vaan. Ignorant body, tapa pää. Niin mä en osaa. Vittu kauan heikko tää mun huono. Weakest bitch. Saatana, paskapeli. Otatko joku vielä viimeisen hundin? Ei enää vitus, minä arvaan. No okei, okay, viimeinen hundi. Olisiko mielestä veikka? Okei, okay. Okei, okay, viimeinen hundi. Ei tästä nyt mitään. Hetki, mitä sä tapahtuu? Ei vittu. Se valitti sulla kato valmiiksi, kun sä painoit play again, kun mä valittiin, että character se on. Tää oli hyvä tiimi. Joo. Tää ei kyllä ollut. Missä on se sirkkeli kaveri? Onks tää? Se. Ei, se on kyllä, mä saan niin turpaa.
Lauri! Tai siis ihan kun mä en edes äsken saanut turpaan pari kertaa, mutta siis... Itekki. Saan niinku taas turpaa. Niinku isäs pienenä. Ja minäkin. Isänä. Joo. Eläny. No, niin sen kävi. Mulla on video ennen todistaa. Tulee poliisit. Mulla on video Facebookissa. Vai ei tykkäs nauhoittaa sitä. Kenen aato toi? Siis toi on se squiggly, eli se just se epäkulma mikä veikolla on. Se on se ihan aato. Toi vituu jumankenttä. Mua oikeesti pelottaa näin, kun tää kuulut, niin voiks nää raiskaa näitä mun ohjaajia täällä. Ei mitään, mitä myös tehdä. Miten mä vaihdan äijää? Näin. Ei kun, mä vaihdan sitä äijää. Jos haluat vaihtaa äijää, niin painat niinku medium punch ja medium kick yhtä aikaa. Joo, medium punch. Aha. Elikkä Y ja B. Y-B. Se vaihtaa haakka. Joo. Ai mä löysin nappulan. Voi saatana oli. Siis tässä on just se, tää peli on just semmonen, jos sä osaat Street Fighteria esimerkiksi, kyllä sä tässäkin osaat. Mä oon siinä helvetin hyvä peli. Tässä on just se, että sä pystyt kompottaa noita, ketjuttaa noita liikkeitä niinku pienimmästä isoimpaa niinku vahvuuteen, elikkä mini, midi, maxi, jotain tämmöstä tyyliä. Mitä? Kalo näit sen kick on man dude. Eikö niin mä oon toisessa ruudussa, pitäis vaan kattoo omaa äijää. Joo, mä oon syvä idea kattoo toista omaa niinku äijää, eikä niinku tota kakkosruutua. Mitä kattoo? Tota tossa missä on toi, mikä on tossa tausta, että mä voin kattoo, että toi nauhoitus jos menee oikein. Aivan. Se nimittäin, kun mä näen, että tuolla on tuo tiedosto ilmestynyt, että sinä nauhoittaa. Joo, ei tarvii selitellä. Mä ymmärrän, silleen että on ongelmia, mutta... Kyllä tää pelaaminen hoituu, mutta... Saatana, lopeta. Noni, ymmärsit sä? Lopeta. Vittu homo. Miten mä hyppään? No mennään. Mitä hyppää, kun zoomapaa? Vien nyt se mopo oikeesti perseeseistä, oikeesti. Säkin voit kuhtua mopoon. Miten? Siis toi on niinku charge-hahmo, elikkä taaksepäin ja sitten eteen potku, niin se voi kuhtua sun kavereita. Oikeesti! Oi sun mopal kävi tulla. Aikeesti tää kompal kävi tulla. Veikko mä voin tää hahmoa koko ajan! Oikeesti tää kompal kävi tulla. Mä oon ihan oma asiakee! Miten? Tolla lailla. No niin, kato, pääsit vielä. Ai vittu, hei nyt lopeta tämmönen paskajaaminen. Ei. Nyt tässä tuli vaihtoehto. Tää on kaikki vaan vaihtelee kunnes... Miten väistetään liikkeelle? No, hyppäämällä tai hyppäämällä. Onks X hyppäämällä? Mutta sä voit blokoata niinku... Eikö hei, toi? Hyppy on tikku ylöspäin. Niinku tappelupeleissä aina. Aa, kato. Mä en kato oo varaa tämmösiä laitteisiä. Että torjuminenhan tapahtuu niinku tappelupeleissä, eli painat eri suuntaan kuin mihin katot. Tässä on pärry. Komentaa tai semmoset, voi tönästä toisen pois, mut se vaan reaktiota. Oi vittu, mä kuolen. Eikö en kuolekaan vuotelin yks hahmo? Olemat. Ei, se on tää paska. Viimeiset hahmot. Tää on muuten tiukka perse. Siis tää matsi. Ei tää hahmo. Ja spessuthan tosiaan, siis tää, oli hahmo mikä tahansa, niin spessut on niitä, että painat, niinku teet sen niinku hadoken liikkeen, elikkä pyöräytät eteenpäin, painat punchia tai kickia, tai sitten taaksepäin pyöräytät ja punchia ja kickia. Tää on hahmo, ettei vittuakaan liikkeellään. Tää on homo. Millä tää tuo sen moottoripyörä? Vittu tää. No niin. Tää on paska tää aamu. Aika. Oi mitä? It's in the can. Nyt vielä yksi riveng. Yksi vielä, niin sitten sit vois pistää videon pakettiin. Ei tän niin kauhean pitkään. Tässä tuo joku 20 minuuttia, niin ehkä jos tää seuraava matsi ei kestä ihan tuhottomasti. Eihän tää tuhottomasti. Miten sä te kustomatkin oli tullut käyttää? Siis niinku että te voit tehdä niinku että sä tikulla teet jotain juttuja ja sit sä painat niinku lyöntiä tai potkua ja sit se niinku määrittää sen komennon. Toi on hyvä. Tää näytät kyllä seksikkää täältä, et siin... Oho, röyhtäsi. No olitpas sä nyt taas. En mähän toi Arko hahmo. Mikä mun hahmo? Toi, tämä. Niin, mä en koskaan tunnaisi. Vihedin, what? Ei, se on vähän vaarallista. Siis toi Miss Fortune on niinku kissanainen, joka on vissiin vähän niinku jotenkin onnistunut tuli vähän leikeltyä, mutta se pysyy jotenkin vaan hengissä sitten, että se pystyy vaan, se on niinku spitaalinen, että sit tippuu ruumiosia, mutta se pysyy hengissä. Vähän niinku minä. En mä kyllä, no toi sun käsi roikkuu vähän ikävästi tossa niinku, että se meinaa puolta kohta. Mikä toi naamari silloin päässä? Ai toi... Toi hattu oikeesti. No siis se on sen taikahattu. Mä en itse asiassa ole sellainen kattu. Miten mulla on vihreä palkkia? No siis erottelee pelaajan. Jotenkin. Ei siis kato, vihreä on se, että jos sulla ei ottaa... Mitä? Jos sä ottaa damakee.
Pekkäkin superin. Siis vahingossa. Just se, että, no siis just, että teet samalla tavalla kuin, vähän niinku jake tekisit hadokkeni, mut sit, ja sit painat niinku kaksi lyöntiä tai kaksi potkua yhtä aikaa pohjaa. Tää on easy money, easy money, easy vitu. Jakeella on nyt kyllä selkeästi vähän vaikeuksia saada mitään. Ai saa. Kyllähän sä nyt, kyllähän sä jake tiedät mitä tehdään vaikka superit tai ultrat striisissä. Juu, tei ympyrää ja paina L. No, joo. Periaatteessa. Riippuu hahmosta. Tuntuu, kun ei blokkaa välillä, kun mä haluan. Kun sä painat eri suuntaan, kun... Se on tässäkin niinku high blockit ja low blockit. Se on eri suuntaan, kun miksi sä katsot. Joo. Välillä se ei niinku ota. Tai siinä on niinku... Mulle tulee vaan näitä achievementeja, kun me pitäis pelata. Mä en ei tiiä mistä. Turpaa. Tää on vitu hyvä hahmo. Joo, se Rebel on kyllä oikeesti aika vitu kova. En sano OP, mutta tota... En OP, mutta... Comeback tulossa, saatana. Ei, mulla on taas tää huono. Miks mä otin tän? Mun ei pitänyt ottaa tätä. No sä otit vaan, koska sä haluut vaan tähän ylös sen tisseen koko ajan. Tällä on kyllä hyvät titsit, täytyy kieltämättä myöntää, mutta tää ei osaa tapella. Mun naisten pitää osata tapella. Nimittäin muuten, jos mä vahingoin, niin ei osaa puolustaa. Saatana. Tai kun mä laitan ne tappeleen porukalla. Jeppa. Ai vittu, taas alkaa tää mopo. Ei, mä en tehä sitä tällä kertaa, se on perseistä. Mut Miss Fortuna on tullut. Se on vaikea tapella kaksi yhtä vastaan. Kamaa. No siis, jos sä hyökkäät samalla kun ne yrittää, niin... No joo. Easy victory, vittu! Oho. No ei, nyt voi lopettaa. Hyvä vieni. Se oli hienoa, kiitoksia. Ja toivottavasti palaamme jossain paskemmassa videossa.